sä tuut koppiin, sit siellä on niinku parhaimmillaan 10 eri maasta kotosi olevia ihmisiä. Erilaisista perheistä, erilaisista lähtökohdista, kaikki on niinku erilaista. Mut sit kun sä tuut koppiin, sä tuut treeneihin, niin kaikki se unohtuu. Kaikki ei mene välttämättä niin kuin sillä lailla, mitä sä haluaisit, niin sit siinä oppii semmoista kunnioitusta ja käytöstapoja siihen, että otetaan kaverit messiin ja se ihan sama, mistä sä tuut, kuka sä oot, millainen sä oot. Sitten kun me ollaan kopissa, laitetaan nappikset jalkaan, niin se on, me ollaan vaan kaikki yhtä hölmöä futis niiloja, jotka sitten niin kuin tuo pelaa ja pitää kivaa, että ja mun mielestä se on siinä kaunista.